Me ollaan täällä Sappeella Jalon kanssa ja sporttifarsi jatkuu seuraavaksi tämmöisellä lajilla. Yleensä me tehdään semmosia lajeja, missä me ollaan hyviä molemmat, mutta tähän ei ehkä voi ihan samaa sanoa. Pakko sanoa, että mua ei ole jännittänyt mikään näin paljon. Kyllä tässä niinku nakkikoria ja kaakaata tulee ikävä, kun katsoo tätä lumilautaa. Mut äiti tulee ikävä. Mut me lähdetään heti eka mustaan mäkeen, koska me luotetaan itseemme niin paljon. Niin kyllä. Jyrkin mäki ekana ja sitten katsotaan vaan, että selvitäänkö. Tää on vaikee. Anteeksi. Mä menin ihan niin kuin ammattilainen. Melkee! Meinas jo alkaa hermostuttaa, mutta tää on yllättävän vaikees ja yllättävän helppo samaan aikaan. Me ollaan vielä siellä yllättävän vaikea puolella, mutta tässä on vielä 1,5 tuntia aikaa. Pakko sanoa, että aika vaikea laji, mutta yksi lasku vielä ja lähdetään sitten isoon mäkeen. Come on! En! No niin, ja käännyinkin! Mennään isoon mäkeen! Ja ihan tuolla! No niin, ei muuta kun lähetä mustaan rinteeseen, kyllä mä sen verran hyvin jo osataan. Joo, tää on kuulemma se Jyrki. Tää on homma jo hallussa, että takarin tässä lopussa, kun piti jotakin pysähtyä ja mä tein yhden hypynkin. Joo. No niin, ei muuta kuin takaa. Katsotaan, päästäkö ylös. Mitä mieltä tästä Jeren suorituksesta? Sanotaanko näin, että kyllä mä paremmin vedän. En mä sitä nähnyt. Thank you.
perinteeksi muodostunut sporttifarssin kisaosuus. Ja meillä on tässä tämmönen taitorata. Siinä yksinkertaisesti pitää vaan puodotella nuo ja kumpi on nopeampi alhaalla, niin voittaa. Tuo on viimeinen este, mä en tiennyt, että semmoista oli, semmonen oli tuolla. Mut Jere voitti sekuntilla. Sekunti on ratkaiseva. Se on iso asia tämmöisessä marginaalilaissa.